Moikka kaikille ja tervetuloa uuden videon pariin ja itse asiassa nyt tämmöiselle aloitusvideolle, tai tavallaan aloitusvideolle, mutta tää on niinku kunnon video myös, mutta suurin osa varmaan mun tilaajista on seurannut mun kanavan vaihtumista ja aiheiden vaihtumista ja kaikkea tämmöistä ja tällä kertaa taas vaihtuu aihe mun kanavalla, mutta musta tuntuu, että tässä aiheessa mä pysyn jonkun aikaa ainakin. Ja aiheena on videopelit ja anime, koska näiden kahden asian parissa vietän muutenkin aikaa tosi paljon, niin mä ajattelin, että kun tää videoiden teko on mulle semmonen kiva harrastus, niin mä voisin lisätä siihen sit sen mun toisen harrastuksen, mikä on videopelit ja animen katselu. Niin näitä aiheita käydään läpi. Jossain vaiheessa rupeaa tulemaan pelivideoita, mutta tällä hetkellä mulla ei oo niin kun tarpeeksi välineitä tehdäkseni pelivideoita, mutta niitäkin tulee jossain kohtaa sit, kun on semmoset välineet ja näin. Mutta aloitetaan ihan ensimmäisenä pelien arvosteluja. Tulee tässä nyt jonkun verran. Mä käyn kaikki pelikonsolit ja pelivälineet, mitkä mulla on ollut, millä mä oon pelannut videopelejä vuosien varrella. Ja sitten käyn kaikki pelit läpi ja arvostelen ne. Joten mennään suoraan vaan ensimmäisen välineen, eli Nintendo DS:n ja niiden pelien pariin. Elikkä mä sain Nintendo DS:n joskus 2012 tai 2013 joululahjaksi ja mä olin siitä ihan hirveän innoissani, koska se oli ensimmäinen pelijuttu, millä mä oon ikinä pystynyt pelaamaan pelejä. Ja olin siitä tosi innoissani, ja kun mun sisko oli saanut ennen sitä kans Nintendo DS:n itselleen semmosen vanhemman mallin, tässä kuva, ja mä sain tämmösen uudemman mallin, ja se oli vähän isompikin. Ja ensimmäinen peli, mitä mä ikinä pelasin, oli, mä yritän muistaa nää, mutta voi olla, että tässä oli jotain, niin kuin, että ei ole ihan aikajärjestyksessä, mutta koitetaan mennä silleen. Ja ensimmäinen peli, mitä mä ikinä pelasin, oli Super Princess Peach. Ensimmäinen tämmönen Mario-teemainen peli. Super Princess Peach on Tosen kehittämä ja Nintendon julkaisema tasohyppelypeli, joka on julkaistu vuonna 2005 Nintendo DS:lle. Peli sijoittuu Mario-pelisarjasta tuttuun Sieni-valtakuntaan ja sen päähenkilönä on prinsessa Peach. Mario, Luigi ja joukko Toadea ovat joutuneet lumouksen alle. Prinsessa Peach yrittää pelastaa ystävänsä käyttämällä 4 tunteisiin perustuvaa voimaa. Iloa, rauhallisuutta, raivoa ja surua. Tunteet esitetään neljään osaan jaetulla Nintendo DS:n kosketusnäytöllä. Tunnetta koskettamalla kyseinen voima aktivoituu mahdollistaen vihollisia vastaan taistelemisen tai ongelmien ratkaisemisen. Voimien käyttäminen laskee tunnemittarin pisteitä. Super Princess Peachissa on monenlaisia eri maita, joissa pelitaso vaihtuu aina jonkun verran vaikeammaksi. Yhdessä maassa on 6 kenttää ja jokaisesta kentästä on saatava tähti, ja tähden saamiseksi on pelastettava kaikista 6 kentästä 3 Toadia. Kun kaikissa 6 kentässä on tähdet, saa vastaansa välivastuksen. Melkein jokaisessa maassa on myös vedenalainen taso, jossa Perry, sateenvarjo, muuttuu sukellusveneeksi, ja köysirata, jossa Perry on kori, jossa Peach istuu. Itse pääpelin lisäksi pelissä on myös palapelejä, joiden paloja voi ostaa joko pelin shopista tai etsimällä niitä kentistä. Palapelissä on tarkoitus tehdä omia ennätyksiä, eli koittaa kasata ne nopeammin kuin edellisellä kerralla. Pelissä on myös minipelejä, joita voi kerätä etsimällä hohtavia palloja, joissa lukee minigame. Lisäksi pelissä on vielä shop, extra ja musiikkihuone. Musiikkihuoneessa voi kuunnella pelin hauskoja musiikkeja. Shopista voi ostaa Perry, sateenvarjolle lisätoimintoja, palapelin paloja, musiikkia yms. Pelissä on myös extra, jossa arvaillaan Perryn unia, jotka tapahtuivat oikeasti, kun hän oli vielä ihminen. Mun mielestä tämä peli on tosi hyvä aloituspeli, niin kuin lapselle vaikka, ja helppo oppia, ja oli muutenkin niin kuin tosi kiva peli. Että harmi vaan mä en ihan hirveästi sitä voinut pelata, tai en niin kuin mitenkään läpivetänyt sitä ikinä, koska se lakkas toimimasta. En tiedä minkä takia, mutta joo, ei halunnut toimia enää se peli. Ja
näen, että se on vähän harmi ja se tulee laskemaan mun arvosanaa tälle. Mä arvostelen nämä niin 1–10. Ja joo, se oli vähän harmi, mutta minkäs teet. Mutta arvosanaksi mä annan tälle vaan varmaan semmosen 8,5, koska oli ihan hyvä peli, tykkäsin kyllä tosi paljon. Ja joo, mennään seuraavan peliin. Seuraava peli, minkä mä sain, oli Zuzu Pets. Ja moni teistä varmaan muistaa nämä ärsyttävät lelut, mitkä varmasti monien vanhempia on ärsyttänyt, mitä meillä silloin joskus oli. Ja mullakin oli niille semmonen hieno rata oikein. Ja näin, niin mä sain sitten 2 Zuzu Pets-peliä. Tää oli ensimmäinen niistä. Zuzu Pets on peli susu-lemmikkieläinten hoidosta. Voit ruokkia niitä, antaa niille vettä, liikuntaa, vessankäyntiä ja nukutusta. Voit myös seikkailla susu-lemmikkiesi kanssa. Pelin alusta voit valita aloitussuun, joka on Chunk, Mr. Squiggles, Num Nums, Patches tai Pipsqueak. Myöhemmin pelissä voit avata Nuggetin, Scoodlesin, Jillin ja Winkiin. Seikkailuja pelaamalla voit saada susuvauvoja, joita voidaan pitää lastenhuoneessa. Seikkailut ovat minipelejä, joita voi pelata suun kanssa. Jokaisella seikkailualueella on eri alueita. Seikkailuissa voit liikuttaa lemmikkiäsi radalla koskettamalla kosketusnäyttöä. Tavoitteesi on kerätä tähtiä, kolikoita ja herkkuja ja saavuttaa tavoite mahdollisimman nopeasti. Keräämiäsi kolikoita ja herkkuja voi käyttää myöhemmin. Haluat välttää koskemasta puskureita tai ne hidastavat sinua. Ramppeja pitkin voit hypätä kuilun yli. Juoksumatoilla sinua kiiretetään niiden osoittamaan suuntaan. Violetteja portaaleja pitkin voit teleportata alueella. Koskettamalla ilmapalloja ne saavat sinut menettämään nopeuttasi ja pomppimaan takaisin, mutta ne poksahtavat, jotta pääset niiden ohi. Joskus voit ansaita asioita, kuten uusia susulemmikkejä, susulemmikkivauvoja, lisää alueita, jne. Pelissä on 6 eri aluetta. Omena, porkkana, kolikko, skeittilauta, hamsteripallo ja susumobiili. Pelaamalla skeittilauta, hamsteripallo ja susumobiiliseikkailuja saat käyttöösi ne treenattavaksi. Mä tykkäsin tosi paljon tästä pelistä ja tääkin on semmonen kiva lastenpeli. Ja minä myös pidin tästä tosi paljon, koska mä tykkään tämmöisistä hoitamispeleistä, missä voi hoitaa jotain pieniä virtuaalieläimiä. Se on tosi mukavaa mun mielestä. Ja myös se niin kun, ne kaikki tasot ja tämmöistä oli tosi kivat siinä. Ja joo, vedin muistaakseni niin kuin läpi tämän pelin, tai niin kuin läpi kaikki ne tasot siinä ja sain kaikki hamsterit hankittua itselleni tai marsut kumpaan, jotain jyrsiöt kuitenkin. Niin mä annan arvosanaksi tälle semmosen 9, että mä tykkäsin tosi paljon kyllä tästä pelistä. Ja muistaakseni se peli toimii edelleen, että siinä ei ollut mitään ongelmaa niin kuin toimimisen kanssa ikinä. Ja joo, kaikin puolin hyvä peli. Seuraavaksi päästään Quest for Zoo-peliin, joka on toinen Zuzu Pets-peli tällä meidän listalla. The Quest for Zoo on Zuzu Pets-videopeli Nintendo DS:lle, jonka julkaisivat Activision ja Game Mill Entertainment sekä kehitti Black Lantern Studios. Se julkaistiin 27. syyskuuta 2011 samana päivänä kuin samanniminen elokuva. Peli seuraa pääosin elokuvan juonta. Tarina alkaa samalla tavalla kuin elokuva. Pipsqueak yrittää tehdä Katielle erityisen lahjan, mutta aiheuttaa lopulta valtavan sotkun. Katie huutaa hänelle ja Pipsqueak suree ja päättää paeta, minkä jälkeen hänet siirretään Zoo-universumiin. Hän tapaa herra Squigglesin, Num Numsin ja Chunkin. Stinker piipahtaa myöhemmin sisään ja kertoo Pipsqueakille Zoon palatsista. Hän ja hänen uudet ystävänsä päättävät matkustaa sinne ja peli alkaa. Quest for Zoo on Zuzu Petsille suunnattu 2D-sivuilta kuvattu tasohyppelypeli, joka perustuu samannimiseen elokuvaan. Se on 6. julkaistu Zuzu Pets-videopeli. Toisin kuin useimmissa Zuzu Pets-peleissä, tässä on lisätty terveyttä 4 pelattavalle hamsterille. Terveysjärjestelmä koostuu 4 timantista. Jos hamsteri kohtaa esteen, kuten piikit tai mehiläisen, se menettää puolet 1 timantista, mikä teknisesti ottaen tarkoittaa 8% terveydestään.
Kun hamsteri menettää kaikki terveytensä, pelaajan on aloitettava alusta viimeksi aktivoidusta tarkastuspisteestä, tai jos tarkastuspisteitä ei ole aktivoitu, pelin alusta. Terveyttä voi täydentää syömällä tasoilla olevia porkkanoita ja omenoita, jotka molemmat täydentävät 8% terveydestään. Pelissä on 4 maailmaa, joissa kussakin on 4 tasoa. Maailmoissa 2 ja 4 on kummassakin lopussa pomotaistelu. Ensimmäinen maailma sijoittuu Zoo Villageen. Tämän maailman tasot sijoittuvat ruohomaiseen ympäristöön, jossa on puita ja pensaita ja taustalla näkyy myös taloja. Toinen maailma sijoittuu Amazon viidakkoon, jossa on suuria puita ja erilaisia kasveja. Tässä maailmassa on myös pelin ensimmäinen pomo Manga Manga. Kolmas maailma sijoittuu lumiseen vuoreen, jossa tasot sijoittuvat lumiseen ympäristöön. Puut ovat lumen peitossa ja tasojen ympärillä on pieniä lumiukkoja. 4. ja viimeinen maailma sijoittuu Zoom palatsiin. Kuten muissakin Susu-peleissä, pelaaja voi kerätä kolikoita, mutta mukana on myös uusia keräilyesineitä. Jalokiviä löytyy tasoilta ja niitä voi käyttää minipelien pelaamiseen. Jokaisella tasolla on myös 4 pelimerkkiä, joissa kussakin on Pipsqueakin, Mr. Squigglesin, Chunkin ja Namnamsin syntymämerkit. Näitä kutsutaan syntymämerkkimerkeiksi ja vain niiden omistaja voi saada ne, koska jokaisella on erilaiset voimat, joita tarvitaan niiden saamiseksi. Mä tykkäsin tästäkin pelistä tosi paljon. Enemmän mä tykkäsin siitä Susupets-pelistä, mutta tää oli kans ihan hyvä. Tykkäsin niistä tasoista ja siitä niinku tarinasta, mikä siinä on. Ja tälleen, että grafiikat ei ole mitkään parhaimmat, mutta Nintendo DS-peli vuonna 2013 niin on ihan, ihan hyvä siihen nähden ja näin, mutta ei mua ikinä haitannut ne grafiikat tai mitään, että mä en niinkään kiinnittänyt niihin huomioon. Mutta tässä oli kanssa sama ongelma, että tää lakkas toimimasta yhdessä kohtaa. Ja en ymmärrä miksi, koska mun mielestä tuossa niin itse konsolissa ei niin ole mitään vikaa, että se toimii edelleen vuonna 2025. Niin en tiedä mikä siihenkin peliin tuli, mutta arvosanaksi mä antaisin tälle semmosen 8, koska ei ollut mikään mun lemppari, mutta ei nyt mikään huonokaan. Seuraavana tulee Super Mario 64 DS. Super Mario 64 DS on uusinta versio Nintendo 64 pelistä Super Mario 64 ja se julkaistiin vuonna 2004 Nintendo DS:lle. Uusia ominaisuuksia pelille ovat muun muassa 30 lisätehtävää, eli yhteensä 150 tehtävää, 3 uutta hahmoa, kosketusnäyttöminipelit sekä erityisesti DS:lle suunniteltu moninpelitila. Pelin alussa nähdään Peachin kirjoittama kirje, missä hän kertoo, että hän on kutsunut Marion luokseen syömään kakkua. Seuraavaksi nähdään Lucky to Bros. Sen jälkeen maasta tulee esiin putki, mistä tulee esiin Mario. Seuraavaksi maasta tulee 2 muuta putkea ja niistä tulevat esiin Luigi ja Wario. Sitten he menevät Peachin linnaan. Sitten Lucky to Bros herättää Yoshin ja kertoo hänelle, että Mario, Luigi ja Wario menivät linnaan, eivätkä ole tulleet takaisin. Sitten Yoshi menee linnaan ja Toad kertoo hänelle, että Bowser on varastanut voimatähdet. Yoshin pitää pelastaa Mario ja muut ja löytää voimatähdet. Pelin viimeisessä kohtauksessa nähdään, että Peach kiittää Mariota ja antaa hänelle suukot. Pelin tarkoituksena on kerätä vähintään 80 tähteä ja pelastaa Mario, Luigi, Wario ja Princess Peach, jotka ovat lukittuina erilaisiin tauluihin. Peli aloitetaan Yoshilla ja sitä mukaan kun uusia hahmoja saa pelastettua, ne tulevat myös pelattaviksi. Pelissä on myös jäniksiä, joita pyydystetään minipelien saamiseksi. Mä pidin tästä pelistä tosi paljon, pelasin sitä hirveästi ja muistaakseni se toimii edelleen, että siinä ei ollut mitään tämmöistä toimimisongelmaa. Ja en ole ikinä päässyt läpi sitä peliä, koska siinä oli yksi ärsyttävä kohta, mitä mä en ikinä päässyt. Se oli niin kuin hyvin ärsyttävä ja mä en ole sen jälkeen koskenut siihen peliin. Tai mä oon yrittänyt monta kertaa, mutta ei onnistu. Not in this household. Ja näin, niin vähän semmonen hermoja raastava, et ei mikään niin kuin helpoin peli mun mielestä niin kuin lapselle. Riippuu kuinka vanha lapsi, mutta kuitenkin. Mutta ihan silleen helppo oppia niin kuin kontrollit ja kaikki tämmöiset, että ei ollut niissä mitään ongelmaa. Ja oli ihan ok peli, että mä annan varmaan semmosen 8,5
tällekin, että ihan menevä. Sitten päästään viimeiseen mun omaan peliin, minkä mä sain mun omalle Nintendolle, koska mä sain nämä muut pelit myöhemmin sit mun siskolta itselleni, mutta tää on viimeinen, minkä mä sain niinku itselleni omalle DS:lle. Ja se on Kirby Mass Attack. Kirby Mass Attack on HAL Laboratorin kehittämä ja Nintendon Nintendo DS:lle julkaisema vuoden 2011 tasohyppelypeli. Se on osa Kirby-pelisarjaa ja sarjan 4. ja viimeinen DS:lle julkaistu peli. Kirby on matkustanut Popopon saarille Popstarin eteläosassa sijaitsevalle saaristolle tutkimaan sitä. Kirbyn nukahdettua pellolle taivaalta ilmestyy Necrodeus, Kallojengin paha johtaja. Maagisella sauvallaan Necrodeus iskee Kirbyin ja jakaa hänet 10 pieneksi Kirbiksi, joille jokaisella on vain murto-osa alkuperäisen Kirbyn voimista. Voitettuaan nopeasti kaikki paitsi 10 Kirbistä, viimeinen Kirby huomaa pienen tähden, joka on hänen oma sankarillinen sydämensä. Matkattuaan Popopon saarten läpi, hän ja 9 muuta Kirbyä voittavat Necrodeuksen avaruudessa ja käyttävät sauvansa voimaa yhdistääkseen 10 Kirbyä alkuperäiseen muotoonsa. Kirby Mass Attack on tasohyppelypeli, jonka elementit muistuttavat Lemmings-pelisarjan pelejä. Kuten Kirby Canvas Curse-pelissä, pelaaja ei pelaa peliä suoraan suuntaohjaimella, kasvonnäppäimillä tai olkapäänäppäimillä. Sen sijaan pelaaja käyttää pelin pelaamiseen vain kynää ja kosketusnäyttöä DS:llä. Peliä pelataan käyttämällä kynää jopa 10 Kirbyn komentamiseen näytöllä. Näyttöä napauttamalla luodaan tähti, jota Kirbyt voivat seurata tai johon he voivat takertua. Napauttamalla vihollisia tai esteitä näytöllä pelaajat voivat lähettää useita Kirbyjä hyökkäämään niitä vastaan ja pelaaja voi myös heittää yksittäisiä Kirbyjä ammuksiksi. Keräämällä hedelmänpaloja tason aikana pelaaja voi saada jopa 10 ohjattavaa Kirbyä, joiden avulla pelaajat voivat taklata vihollisia ja esteitä helpommin kuin yhdellä Kirbyllä. Jokaisella tasolla vaaditaan usein vähimmäismäärä Kirbyjä ja joissain pulmissa vaaditaan kaikkien 10 Kirbyn ratkaiseminen. Jos vihollinen tai este osuu Kirbyin, se muuttuu siniseksi tason loppuun asti, tai kunnes pelaaja löytää erityisen portin, joka palauttaa heidän terveytensä. Jos sininen Kirby osuu, se muuttuu harmaaksi ja leijuu pois, ellei pelaaja pysty vetämään sitä alas ja muuttamaan sitä taas siniseksi. Peli päättyy, jos pelaajalla loppuvat Kirbyt tai hän epäonnistuu tietyn tason tavoitteissa. Jokaisessa pelissä on piilotettu useita mitalleja, jotka löytyvät joko tutkimalla, ratkaisemalla pulmia tai löytämällä avaimia ja arkkuja, jotka puolestaan avaavat lisää minipelejä ja bonusominaisuuksia. Joillakin tasoilla on myös suuria tikkareita, jotka väliaikaisesti tekevät kaikista kirbeistä suurempia, jolloin ne voivat murtaa esteitä ja päästä uusille alueille. Ja tämä peli, voin sanoa, että tämä peli on hyvin lähellä mun sydäntä. Mä rakastan tämän musiikkeja, grafiikkoja, pelityyliä, tasoja, ihan koko peli. Koko peli. Tämä saa arvosanaksi 10, koska tää on hyvä peli. Mä rakastan tätä peliä. Mä oon muistaakseni viime vuonna viimeksi pelannut tätä, tai pari vuotta sitten. Mut kuitenkin 2020 vuoden toisella puolella pelannut vielä tätä peliä, että se kertoo, että tää on hyvä peli mun mielestä. Ja oon vetänyt sen ainakin 3 tai 4 kertaa läpi kokonaan ja tykkään ihan hirveästi. Ja ne minipelit kanssa, mitä tässä pelissä on mun mielestä niin kuin tosi hyvät ja ne tuo siihen peliin tosi paljon. Ja mun mielestä olisi niin kuin jo kaikille lapsille tosi hyvä peli, koska tää on niin monipuolinen ja tässä kyllä viettää aikaa ihan mieluisasti. Sitten päästään ensimmäiseen mun saaduista peleistä. Näitä on yhteensä 3. Kyllä, 3. Niin ensimmäisenä meillä on Lego Lord of the Rings. Lego Lord of the Rings on Traveller's Talesin kehittämä toimintaseikkailupeli, joka julkaistiin usealle alustalle vuonna 2012. Peli seuraa Taru Sormusten herrasta elokuvatrilogian tarinaa, ja pelin ääni ja musiikkiraita on suoraan elokuvista. Vaikka peli seuraakin elokuvien tarinaa, kohtauksia on muutettu lapsiystävällisemmiksi ja humoristisemmiksi. Pääosin pelaaminen on samankaltaista kuin aikaisemmissa Lego-peleissä.
Pelissä kuuluu ratkaista erilaisia pulmia, esimerkiksi kokoamalla Lego-rakennelmia. Pelissä on myös erilaisia vihollisia. Pelissä on Lego-sarjan muista peleistä tuttu drop-in, drop-out moninpelimekaniikka, joka mahdollistaa toisen henkilön liittymisen peliin missä vaiheessa tahansa. Peli muistuttaa enemmän roolipelejä kuin muut sarjan pelit, sillä jokaisella hahmolla on tietty määrä tavaraa, jota se voi kuljettaa ja käyttää eri tasoilla tai tarkoituksiin. Osa hahmoista on täysin uniikkeja, kuten Klonkku, Tom Bombadil, kääpiöt Gimli, Gloin ja Blacksmith, ja Mithrin legoja tuhoava örkki Entmetsän reunalta Rohannin alueella. Peliin on lisätty ominaisuuksia vanhoista Lego-peleistä. Näitä ovat keskimaassa liikkuminen tehtävien välillä, eri henkilöiden tarinoiden välissä vaihtaminen. Pelaajalla on myös mahdollisuus kerätä tai käyttää useita erilaisia esineitä tai aseita. Näitä ovat muun muassa Earendilin valo, haltijaköysi, erilaiset miekat, jouset ja kirveet. Jokaisella hahmolla on tavaraluettelo, johon voi kerätä erilaisia tavaroita, jotka auttavat tehtävien läpäisyssä. Pelissä on 3 lisäosaa, jotka sai varaamalla pelin etukäteen. Ensimmäinen sisältää Smeagolin, Sauronin ja 3 muut hahmoa. Toisessa on mukaan lukien mini Balrog. Kolmannessa on vain esineitä, kuten 3 haltijoiden sormusta. Xbox- ja Windows-versioissa voi lisäosat ostaa erikseen Xbox Live-pisteillä. Ja mä tykkäsin tästä pelistä kyllä, tai tykkään tästä pelistä kyllä. En ole ikinä vetänyt läpi tätä koskaan, koska siinä oli yksi ärsyttävä kohta, mitä mä en vetänyt läpi, tai päässyt läpi siitä, niin mä olin vaan silleen, heitän hanskat tiskiin, konsolin melkein seinään, niin ehkä siinä kohtaa on hyvä lopettaa mun mielestä. Ja näin, mutta tykkään tosi paljon. Mä tykkään kuinka hyvin se, tietysti kun mennään elokuvien mukaan, niin kuinka niin kun ne kaikki cutsceneit, mitä siinä on, ne välikohtaukset, niin ne menee ihan niin kuin tasan. Niin kuin kaikki repliikit on niin kuin just silleen, miten ne on siinä elokuvassa. Ja muutenkin se gameplay on semmoista kuin siinä elokuvassa tietysti niin kuin vähän eri tavalla, mutta kuitenkin mennään tosi tarkasti elokuvien mukaan. Ja se on mun mielestä tosi kiva. Ja se on mun mielestä tosi hyvin tehty se peli. Ja tykkään kyllä niistä Lego-grafiikoistakin. Se on saatu näyttämään kuitenkin siltä elokuvalta, vaikka se on Lego. Ja näin. Et mun mielestä se on tosi hyvä, niin mä annan semmosen 9,5. Ihan vaan, koska mä en ole vetänyt läpi sitä. Ja niin, en voi kertoa siitä niin kuin puolesta, mitä en ole pelannut. Ja näin, niin 9,5. Sitten päästään seuraavaan peliin, mikä on Nintendogs Chihuahua and Friends. Nintendogs on Nintendon kehittämä ja julkaisema lemmikkieläinsimulaatiopeli, joka julkaistiin vuonna 2005 Nintendo DS:lle. Pelistä on julkaistu useita eri versioita eri maissa. Pelaaja voi sekä hoitaa että leikkiä virtuaalisen koiransa kanssa kosketusnäytön ja mikrofonin avulla. Pelissä hyödynnetään mikrofonia, jolla koiralle opetetaan temppuja puhumalla. Peliin haluttiin mukaan langaton yhteys toisiin pelaajiin, joka vastaisi koiran omistajien tapaa tavata toisia koiran omistajia. Peli alkaa, kun pelaaja saapuu kenneliin ja hankit ensimmäisen pentusi. Kussakin pelin versiossa on aluksi saatavilla 6 koirarodusta sekä uroksia että naaraita ja muutamia värimuunnoksia. Keräämällä koulutuspisteitä kenneliin tulee uusia rotuja. Aluksi pelaajalla on käytössään 1000 puntaa, josta noin puolet menee koiran ostoon. Kun pelaaja on valinnut ensimmäisen pentunsa, on aika viedä se kotiin. Ennen kuin sitä voi kävelyttää tai käyttää kilpailuissa, on koira nimettävä ja opetettava istumaan. Peli kertoo, kuinka pentu nimetään ja kuinka sille opetetaan temppuja. Kun pelaaja on tehnyt yllä mainitut asiat, hänen tehtäväkseen annetaan pennun hoito ja koulutus. Pentuasi voi rapsuttaa käyttämällä kosketusnäyttöä ja styliskynää. Kun pentu on likainen, nälkäinen tai janoinen, pelaajan täytyy hoitaa asiat kuntoon niin pian kuin mahdollista. Koira voi myös viedä lenkille, jossa voi tavata myös toisia koiria haukkutilassa. Pelaajan pitää ensin piirtää kartalle reitti. Kartalla on kysymysmerkkejä, joista voi tavata toisia koiria tai saada lahjan, 2 puistoa, 2 pikkukauppaa ja agility-halli.
Pelaaja voi ilmoittaa koiran myös 3 erilaiseen kilpailuun: frisbee, agility ja tottelevaisuuskisa. Jokaisessa kilpailussa on 5 luokkaa: aloittelijat, avoin luokka, asiantuntijat, mestarit ja suurmestarit. Ja taas tää on tämmönen hoitopeli, niin mä tykkään ihan hirveästi. Ja en tiedä, onko mä ikinä niin kuin silleen läpivetänyt tätä peliä. Tosi pitkälle kuitenkin. Ja agility-kisat. Agility-kisat oli mun lemppareita. Mä en no, se frisbee oli ihan ok, mutta välillä sulla oli hirveän hidas koira, että sä olet silleen, mene, ota se frisbee! Ja näin, monta kertaa on tullut tolleen huudettua mun Nintendolle, mutta joo, hyvä peli, mä tykkään tosi paljon ja se on kans niinku tosi monipuolinen peli. Niin mun mielestä se on kans semmonen, että ihan monta tuntia. Nyt kyllä mä heilautin nyt puhelin sen verran, että niinku wow. Niin, voi viettää tosi paljon aikaa tämän pelin parissa ja tykkään tosi paljon. Mun mielestä tää on myös semmonen peli, mikä varsinkin jos on koira-ihminen, vaikka en itse ole, niin tykkään kuitenkin. Mutta varsinkin niin koira-ihmiselle tää on varmasti niin tosi kiva peli. Ja näin, että mä annan arvosanaksi semmosen 9. 9 on halva. Sitten viimeisempänä, mutta ei vähäisimpänä, on meidän periaatteessa 3. niin toinen Mario-peli ja se on Super Mario Bros. New Super Mario Bros. On Nintendon kehittämä ja julkaisema tasohyppelypeli. New Super Mario Bros. Muistuttaa pelimekaniikaltaan vanhoja Mario-pelejä. Päähahmo Marion ohjaamiseen käytetään ristiohjainta ja juoksuun ja hyppimiseen 2 valinnaista painiketta. Kosketusnäyttöä käytetään varastossa olevien tavaroiden esille ottamiseen ja pelin sisäisten minipelien pelaamiseen. Mario keräilee kolikoita, hyppii vihollisten päälle ja etsii erilaisia bonusesineitä kasvattaakseen voimakkuuttaan ja kestävyyttään. Super Mario Worldissa ja Super Mario Bros. 3. suuressa osassa ollut lentäminen on saanut väistyä pomppimisen tieltä. Maailmankartta muistuttaa edellä mainittujen pelien karttoja. New Super Mario Brosin hahmot, viholliset ja objektit ovat 3D-mallia, jotka liikkuvat 2-ulotteisessa maailmassa saaden aikaan syvyysvaikutelman. Peliä voi pelata myös Marion veljellä Luigilla painamalla liipaisin näppäimiä latauskohdassa, jos on jo läpäissyt pelin. Muiden 2-ulotteisten Mario-pelien tapaan pelaajan on tarkoitus päästä kentän toisesta päästä toiseen, jolloin Mario pääsee uuteen kenttään. Matkan varrella on tavallisten tasojen lisäksi linna- ja tornimaita. Näiden lopulla Marion pitää kukistaa loppuvastus. Torneissa loppuvastus on aina Bowser Jr., mutta linnoissa vastus vaihtelee maailmojen mukaan. Peli sisältää yli 80 pelattavaa tasoa, jotka on jaettu 8 eri maailmaan. Sienivaltakunta, aavikko, trooppinen saari, viidakko, lumimaailma, vuoret, taivas ja Bowserin valtakunta. Jokaista tasoa ja maailmaa ei ole pakko päästä läpi edetäkseen viimeiseen maailmaan. Pelaaja voi käyttää avukseen Warp-putkia ja Warp-kanuunoita, jotka vievät Marion eteenpäin. Nämä kanuunat ja putket saa käyttöönsä löytämällä salaisia oikoreittejä tasoista tai käyttämällä tähtikolikoita. Tähtikolikoita on ripoteltu aina 3 kappaletta jokaiseen tasoon. Pelin täydelliseen voittamiseen tulee kerätä kaikki tähtikolikot, avata kaikki sienitalot, avata kaikki Warp-kanuunat ja Warp-putket sekä löytää kaikki salaiset tiet. New Super Mario Brosissa voi säästää 1 esineen ja käyttää sitä hyödykseen missä pelin vaiheessa tahansa. Bonusesineitä löytyy kentistä ja sienitaloista. Uusia bonusesineitä ovat muun muassa Blue Shell, jota koskettamalla Mario saa selkäänsä sinisen kilven ja pystyy liikkumaan kuin Koopa Troopa, vihollisen liikkeelle potkaistu kilpi, Mega Mushroom, jota koskettamalla Mariosta kasvaa hetkeksi, jättimäisen suuri ja Mini Mushroom, joka tekee Mariosta erityisen pienen. Pelissä esiintyy myös Wario ja Yoshi, mutta he eivät ole pelattavia hahmoja. Ja tää on kans hyvä peli, tasohyppelypeli. Tykkään tasohyppelypeleistä ylipäätään. Ja joo, eipä ole valiteltavaa. Et mä oon kans tän vetänyt joku 3-4 kertaa ainakin, varmaan enemmänkin kertaa läpi. Ja
Tässä on myös niin paljon niitä kaikkia minipelejä, mitä voi pelata. Mä oon tosi monesti vaan pelannut DS:llä tätä peliä silleen, että mä pelaan vaan niitä minipelejä, koska ne on tosi kiva ajanvietettä. Ja muutenkin tää on tosi semmonen, että niinku vaikka on tasohyppelypeli, niin mikään taso ei ole niinku samanlainen toistensa kanssa. Ja tietysti kun siinä on niitä maailmoja, niin yhdessä maailmassa on saman tyylisiä ne kentät, totta kai, mutta ei silleen niinku toistoa koko ajan. Ja näin, että kyllä silleen niinku sit kun sä oot 5. kerran vetänyt koko pelin läpi, niin alkaa käydä pitkästyttäväksi, mutta sitä varten on minipelit. Meet pelaa minipelejä hetkeksi aikaa, sit voi taas palata siihen normipeliin. Et niin kun, mä annan tälle semmosen 9,5. Ihan hyvä peli. Siinä oli mun ensimmäinen videopelien arvosteluvideo. Ja seuraavaksi meillä on vuorossa Wii-konsoli. Se oli ensimmäinen tämmönen kunnon pelikonsoli, mikä meille tuli. Ja joo, siihen mennään seuraavaksi. Toivottavasti tykkäsitte. Jos tykkäsitte, laittakaa peukkua ylös tai alas. Ihan sama. Ja tilatkaa kanava, jos kiinnostaa tämmöiset videot. Ja haluatte jatkaa mun katsomista täällä internetissä. Ja kertokaa ihmeessä kommentteihin, jos teillä on ollut Nintendo DS, mä en osaa puhua, ja mitä pelejä teillä on ollut. Ja jos olette pelannut samoja pelejä, ei tarvi olla Nintendolla, mutta jos olette pelannut samoja pelejä, niin kertokaa ihmeessä kokemuksia tai teidän arvosteluja. Olisi tosi mielenkiintoista kuulla muiltakin näitä kokemuksia. Ja joo, me nähdään seuraavassa videossa, ja se olisi moikka!